Sun pitäis olla siellä ylempään. Iisa ylempään ja vähän. Sen pitää hyvää. Kintinä, tänne pois pelat takaisin. Kintinä! Nostavaa.
Jade, oikein toppari. Keskikenttä auttaa sit puolustusta. Thank you.
nyt sä oot katsoja siinä keskellä. Sinun pitää osallistua peliin. Oiku hyvä syöttö! Te tilaa itsellesi, haluu pallon jotenkin. Oo, ja sitä on jäänyt. Asto. Katso, jäi. Vielä otta pallon liikkeelle, Hyvä Vittu, nyt on leivin taistelkuun. Mennä vaan klubi. Ei ollu ihan rauhassa. Ei ollu mitään kiinan noita. Siellä on neljä kaverin prässää ja sä oot keskikentän keskellä, et sä voi olla katsoja siellä kentällä. Sun pitää osallistua. Ota joku väli, puhu Siljalle. Mieti, kun sä oot itse maalivahteet, haluut sä jäädä tästä sun maalivahin neljällä yhtä vastaan sinne. Ai, ei,
Thank you.
Thank you.
Ylöspäin!